Oikein keltaista päivää Jyväskylästä, täällä aktiivipoika. Ja terveiset Keski-Pohjanmaalta, Huolamelta täällä. Keksijä Keränen. Hyvää päivää. Haluttiin vaan lähettää teille videota. Tervetuloa meidän DNA Cafe valmennusprosessin viimeiseen kertaan. Ensi tiistaina kello 12-15.30 nähdään siis Unity Tampereella. Ja nyt on sattunut niin, että ihan kaikki eivät pääse paikan päälle, niin olemme päättäneet mahdollistaa sen, että myös etänä osallistujat mukaan, vaan ketkä haluavat pois linjasta ja mukaan. Oliko meillä vielä muuta tässä videossa? No hei, semmoinen, tuossa heitettiin kysymystä, miten voisi valmistautua, niin varmaan valmistautumiseen toimii hyvin se, että vähän miettii, että mitä kaikkea tässä DNA Cafe aikana on tapahtunut, että oliko se huhtikuu, toukokuu, milloin tämä startattiin, ja on vai jopa maaliskuu, mutta 5. kerta on kuitenkin luvassa, niin minkälaisilla fiiliksillä tämä on vedetty läpi, ja mistä lähdettiin liikkeelle, ja missä tilanteessa ollaan nyt, eli tämmöinen pieni reflektio tästä yhteistä matkasta, yhteistä DNA Cafe 23 matkasta, niin sitä voi porukalla siellä tai itsekseen miettiä. Mitä tunteita on herännyt? Mitä tästä on jäänyt mieleen, kun nyt sitä ravistellaan sitä reppua viimeisellä kerralla? Että mitkä on ollut sellaisia hetkiä, jotka varmaankin muistaa? Treenattu monia juttuja ja tässä samalla nyt sitten reflektiossa me treenataan sitä, että löytääkö se mieli sieltä niitä oppeja. Kun yhdessä mennään, niin se on aina vähän hitaampaa ja välillä vähän tuskasta, mutta me nähdään monta oppia ja monta asiaa, jotka on mennyt eteenpäin. Hei, siellä Tampereella tullaan myös tekemään tuossa välillä sellainen osio, jossa tehdään vähän sen toisen tiimin kanssa duunia, kun ollaan nyt etenään hengailtu vähän enemmän niin kuin erillään, joten muuhun ei henkistä valmistautua, että suurimman osa ajaa olette oman tiimin kanssa, ja yksi tällainen treeni tullaan tekemään sekaporukoissa, vähän pienemmissä silleen täräytetään. Mutta muuten ei muuta kuin sillä jalalla, mikä silloin jalalla on, niin paikan päälle. Nähdään Tampereella ja laitetaan homma pakettiin, mutta tämä oppiminen elämähän ei siihen lopu, vaan se ei sen kuin jatkuu. Tampereetteko? Tampere on mukava nähdä viikon päästä. Moi moi!